In my side, your rifle by your side. Vaan sen osa, joka ei vaella jumalattomien tavoin. Ei astu syntisten teille, ei istu pilkkaajien parissa, vaan löytää ilonsa Herran laista, tutkii sitä päivin ja öin. Hän on kuin puu, vetten äärellä istutettu. Se antaa hedelmän ajallaan, eivätkä sen lehdet lakastu. Hän menestyy kaikissa toimissaan. Niin ei käy jumalattomien. He ovat kuin akanat, joita tuule ajaa. Väärintekijät saavat kerran tuomionsa. Syntisillä ei ole sijaa vanhurskaarmi joukossa. Herra ohjaa omiensa tietä, mutta jumalattomien tie päättyy tuhoon.